Moi, mä tein teille tänään maideen ja kyllä mulla on sama paita kuin viime maideissa. Mutta tänään on perjantai, 5.5. ja mun ääni on vieläkin ihan lähtenyt, mutta mä en ole enää kipeä. Mutta on yhä vieläkin ihan lähtenyt ja kurkkuusat on välillä ja kaikkea tällaista. Mutta tänään on suuri päivä. Mä näen mun yhden parhaista kavereista. Ja sitten mulla on yksi sellainen juttu, että mua haastellaan yhteen koululehteen. Ja mua vähän jännittää. Mutta ehkä se menee. Mulla on tässä varttiaikaa. Mä en nyt tiedä kumpaa uskon mun puhelinta vai mun kelloa, mutta nähdään seuraavassa klipissä. Mutta tuolla on tulossa tänään kuuma päivä. Mä voin pelottaa, että sieltä tulee tosi kuuma, mutta se on vaan hyvä. Ja oltiin luvattu 18 astetta. Toivotaan nyt, että se tulee, koska se olisi aika kiva. Mun pitää nyt mennä alas, mun pitää tehdä mun hiuksille jotain jännää. Koska en mä mieti tällaisen takkutukalla mennä kouluun. Ja muutenkin mun pitää ottaa mun kaikki meikit sun muut mukaan kouluun, koska me kootaan tänään semmoista leffaa. Ja sitten mun naama on ihan semmoinen hirveä sekamelska siinä leffassa. Ja niin, sit mun pitää saada ne jotenkin pois näistä haastattelujuttuja. Mulla tulee kiire sinne keskustaan, mutta ehkä mä jotenkin selviin. Toivottavasti me kuvataan viikoilta näitä. Tai silleen, että mä saan ne niinku sinne välissä pois. Katsokaa mitä on näytösti ihan yllätykseksi mulle. Ette tiedäkään mikä tää on. Mäpä kerron. Tänne tulee mun YouTube-jutut. Tällaiseen pöllövihkoon. Tää on ihan supersöpö. Mut tänne niinku tulee ne mun videot. Sitten muokkausideat ja nää kaikki. Mut joo, niin mä lähden. Siis mun jalat on niin kuolleet, kun oikeastaan pystyy olla. Tai mun pohkeet. Ennen muut jalasta oo muuta kuin mun pohkeet. Ja mä oon muutenkin ihan poikki. Tänään oli oikeasti ihan sikakivaa. Mä oon siis yhdessä 7 Miusankaa ja sitten siitä joku tunti Juliankaa. Tuolla meidän niinku pihoilla. Ja oikeasti niin kun on ihan sikakiva nähdä Mimosaa, niin kun olen ikinä nähnyt sitä. Ja joo. Mut mä voisin näyttää, että mitä mä ostin tänään itselleni ja mitä mun äiti osti tänään mulle. Okei, aloitetaan tästä paidasta. Eli mä ostettiin Mimosankaan tällaiset molemmat, tällaiset samanlaiset paidat. Ja sitten voidaan mennä näihin, mitä mun äiti osti mulle tänään. Eli se osti mulle tällaisen niin kuin korun. Tai tää on niin joku meidän yhteinen. Tämmönen hieno koru. Tässä on niinku tällaista kivaa kuvioa. Ja tää on jokeri. Tällainen munkista. Ja sitten venatkaa hetki. Sitten se osti mulle myös tällaisen. Onko tää niinku crop toppi? Mä en ole ihan varma. Mutta tällaisen lyhyen paidan. Tää on kiva. Tällaisen. Vähän erikoisen värinen, mutta silti hauska. Ja mä niinku rakastan tätä paitaa, koska mulla niin on molemmilla tämmöiset. Mut joo, ei kai sit siinä muuta ollut. Nähdään ensi videossa. Tykkää jos tykkäsit. Ja oli myös tosi kiva, kun ne tytöt
tuli sieltä haastattelemaan mua. Ja joo, se menee johonkin niiden koululehteen. Kiitos kun katsoitte videon ja mä teen seuraavan maiden sunnuntailta, kun mä menen Evenkaan Lintsille. Mutta joo, heippa!